Eli meillä olisi nyt näiden työryhmien purku tässä vielä edessä. Mä oon Maija Jäppinen, yliopiston lehtori Helsingin yliopistosta. Vastuullani erityisesti sosiaalityön ammattikäytäntöjen opetus. Ja hän tuolla on... Harry Lyynäbö, ja universiteetslektori. Socialarbete och ansvara precis som Maija om praktikundervisning. Yes, eli me ollaan toistemme suomen- ja ruotsinkieliset VASPin parit. Ja meillä on nyt tässä sellainen 40 minuuttia aikaa työryhmien purkuun. Ihan nopeasti ja spontaanisti, millaista oli? Olis teillä hyvät keskustelut? Joku sanoi, että oli. Kyllä, oli. Liian vähän aikaa. Se on hyvä, koska tässäkin on liian vähän aikaa. Niin, se on aina tällaisten seminaarien teema, että on liian vähän aikaa. Näin se aina niin, on. Olette treenannut sitä. Joo, mutta mennään sitten asiaan, kun sitä aikaa ei ole. Eli aikaa ei liikaa ole. Eli meillä on viisi ryhmää, vaikka niiden numerointi yltääkin kahdeksikkoon saakka. Te olette koonnut muistiinpanoja, kirjannut siihen PowerPointille, mutta koska muistitikkujen kanssa säätämiseen aina hupenee tällainen aika, niin kenenkään ei tarvitse nyt näyttää niitä PowerPoint-esityksiä. Ne jää käyttöön jatkotyöskentelyä varten, mutta me haluttaisiin pyytää nyt kutakin ryhmää vain kertomaan, niin kuin nostamaan silleen aika... Jotenkin ei tarvitse jäädä liian pitkäksi aikaa miettimään, että mitä te nyt sieltä haluatte nostaa, mutta nostaa noin 3 pointtia siitä keskustelusta, että mikä oli tärkeätä siinä mitä te puhuitte siinä teidän työskentelyssä. Mitä te haluaisitte, mitkä 3 asiaa te haluaisitte jakaa muun yleisön kanssa? Ja aloitetaanko me tuosta valvontaryhmästä, kun se on ekana? Haluaako Katja tai Laura vaikka lyhyesti kertoa? Siis ihan muutaman minuutin ja noin 3 pointtiin jakautuen kertoa siitä, että mistä te puhuitte? Millä tavalla teidän keskustelu arvioi tai rikastaa näitä mallinnuksia? Ole hyvä. Okei, eli Katja Niukkanen olen minä ja olin varautunut näyttää ne diat, jotka on siellä ja nyt sitten... Haluatko sä ne diat näkyviin? Siis ei mennä siihen, onko ne tuolla koneella? Spontaanisti, niin tämä meidän työryhmä, joka äsken kokoontui, niin oli jotenkin yllätyin siitä, että oli jotenkin aika varauksettoman tyytyväinen siihen mallinnustyöryhmän niin kuin lopputulokseen ja semmoista niin kuin kritiikkiä sitä kohtaa tuli, niin kuin jos mä sanoin, että ei yhtään, niin kuin melkeinpä niin. Ja sellaisia asioita, mistä oltiin niin kuin tosi tyytyväisiä sekä niin kuin, palveluntuottajien lähtökohdista, että sit meidän lähtökohdista oli se, että kaikenlainen yhtenäistäminen, järkeistäminen tulee palvelemaan kaikkien etuja, se tulee palvelemaan lapsen etua, se tulee palvelemaan kuntien etua ja se tulee palvelemaan maakuntien etua ja valtakunnallista etua. Ja sellainen, mikä oli kauhean tärkeää, on se, että lapset täytyy saada niin kuin keskiöön myös tässä valvonnan ja ohjauksen työskentelyssä jatkossa. Että sitä kautta ikään kuin rakentuu sitten se kaikki muukin, niin kuin varmaan Pia Gripenberg aamulla sanoi. Niin se oli, ne on. Ja sitten sellainen, niin kun, mitä jäätiin kauheasti pohtimaan, se, että kun me, siinä oli se viimeinen kysymys tyyliin, niin että mitä voitaisiin ottaa käyttöön jo nyt, tai joku tämän tyyppinen se kysymys, niin tavallaan, että miksikäpä ei, kun kaikki on niin samaa mieltä noista asioista, mutta että esteeksi tulee se, että kuka ottaa vastuulleen sitten valtakunnallisten rekistereiden ylläpitämiseen ja päivittämiseen, ja sitten sen, että kun tässä oli paljon myös semmoista koulutustarvetta sekä sosiaalityöntekijöille, sijaisuoltopaikoille, valvojille, niin kuka ottaa tästä kokonaisuudesta sitten
niinku semmoisen otteen, että se siitä todella tulee yhtenäistä ja valtakunnallista, niin se jäi niinku mietintään, koska meidän työryhmässä oli jäseniä, jotka on 10 vuotta sitten ollut samanlaisissa keskusteluissa, ja silloin esimerkiksi tämä tämmöinen tarpeelliseksi katsottu yhtenäinen rekisteri jäi toteutumatta, kun mikään taho ei ottanut siitä silloin niinku vastuuta. Niin ehkä tällaisia ajatuksia. Eli olisiko noiden vastuukysymysten osalta sitä mallinnusta hyvä vielä jotenkin täsmentää tai rikastaa? Nyt jos jollain on ihan sellainen niin kuin, lyhyt, tiivis kommentti tai kysymys valvontaryhmälle, niin yhden sellaisen ehtii ottaa. Joonatanilla on käsi pystyssä. Mä ihmettelen vaan tosi paljon sitä, että jos meillä olisi kyse ihan mistä muusta tahansa organisaatiosta tai palvelusta, ja oltaisiin päätetty, että meidän pitää luoda tämmöinen rekisteri, niin siellä ei olisi voinut tapahtua, että tämä vaan jäi. Niin miten ihmeessä lastensuojelu ja sosiaaliala on semmoinen, missä voi vaan jäädä? Hyvä, kiitos. Hyvä kommentti. Eiköhän mennä sitten eteenpäin, niin jää loppuun aikaa yhteenvedolle. Eli ruotsinkielisten lasten näkökulma ja maahanmuuttajataustaisten lasten näkökulma yhdistettiin samaan työryhmään, vaikka me ei sitä ihan ongelmattomana yhdistelmänä pidetty. Miten sanot sä Ilona vai sanonko minä täältä? Joo. Muutamalla sanalla sanoo, että tämän mallinnuksen myötä niin se mikä heräsi, että niin kuin kieli ja kulttuuri pitäisi olla osa tätä niin kuin arviointia, että miten niin kuin, pystyykö lapsi puhumaan omalla kielellään, se vaikuttaa niin kuin, yhteisöllisyyteen, psykiatrian toteutumiseen laitoksissa ja sitten niin kuin kaikilla näillä osa-alueilla, että se kieli ja sit se kulttuurin ymmärrys olisi niin kuin osa sitä. Joo, sitä eli mallia. Me ehdotetaan, että tähän ympyräkuvioon tai tähän kukkakuvioon yhdeksi terälehdeksi lisättäisiin kielelliset ja kulttuuriset kysymykset. Ja sitten oli paljon puhetta siitä, että mikä merkitys silloin tähän perheiden kanssa tehtävään niin kuin työhön, että ei perheet jää niin kuin vanhemmat jää pois siitä sen kielimuurin takia, vaan että löytyy sitä kulttuurista ymmärrystä ja niin kuin sitä sillä omalla kielellä toimimista ja tässä just näitä vertaistoimijoita, tukihenkilöitä niin kuin osaksi. Ja tähän liittyen, jos tässä tulee vähän tällä meidän vuoropuhelu nyt, niin tähän liittyen puhuttiin siitä, mikä on hirveän hyvin tuossa terapeuttisen laitoshoidon mallinnuksessa, se, että pois lähettämisen kulttuurista, palvelujen tuomisen, kutsumisen kulttuuriin, niin se, että myös sitä kieli- ja kulttuuriosaamista voi ja pitää tuoda sit näihin yksiköihin tarpeen mukaan, ja just ajatuksena se, että ei yritetä lähteä rakentamaan niin kuin erityispalveluita kaikille erityisryhmille, vaan että integroida sinne niihin tavallisiin palveluihin ja tuoda rakentaa ne mallit niin, että siellä on tilaa erityiskysymysten huomioimiselle. Haluatko jatkaa Ilona vielä? Okei, sori, mä varastin sun puheenvuoron. No niin, joo. Hyvä. Haluuko joku kommentoida? Tai lisätä jotain? Tai kyseenalaistaa? Joonatania naurattaa. Haluisit sä? Okei. Tuolla on yksi. Oota. Joo, eli Pia Grippenberg, ryhmämme osallistuja. Olisin lyhyesti voinut vain lisätä sen, että me puhuttiin siitä rohkeudesta. Rohkeudesta niin kuin olla olettamatta ja pitämättä itsestäänselvyyksiin liittyen niin kuin tulkin kanssa työskentelyyn ja myös sellaiseen niin kuin sekakielisyyteen ja kaksikielisyyteen. Että esimerkiksi lapset, jotka käyvät koulua, jossa on sekä ruotsinkieliset että suomenkieliset luokat samassa, niin ei niille ole mikään ongelma se, että jengi puhuu kahta kieltä. Mutta me ollaan niin jotenkin moduloitu aivomme yhteen kieleen, että se on meille monesti hankalampaa, meille aikuisille väitän. Joo, hyvä pointti, kiitos.
Kiitos tästä täydennyksestä. Mennäänkö sitten taas eteenpäin? Kolmonen eli pomoryhmä, esimiestyön haasteet ja mahdollisuudet. Nanne ja Kaisa. Kaisa Pasanen ilmeisesti esittelee. Ole hyvä. Pomoryhmällä oli paljon asiaa ja aika loppu kesken, kun oli kolme pomoryhmää yhdistettynä, mutta me otettiin tälleen tiiviisti, nostettiin hallituksen tavoitteiden mukaisesti kolme tällaista pointtia kehittämiskohteiksi. Ensimmäinen tällainen kuin käyttöönoton mahdollistaminen yhteisillä pelisäännöillä ja johtamisella, jossa puhuttiin siitä, että tämän mallinnuksen käyttöönoto ei pitäisi olla yksittäisten esimiesten vastuulla, vaan siihen tarvitaan myös sellaista kansallista ja ylemmän johdon tukea. Ja sitten koko henkilöstö pitäisi saada tähän sitoutetettua ja osallistettua tähän kehittämiseen, mikä tietysti erityisesti laitoksissa on haasteellista. Puhuttiin siellä yövuorossa olevasta mahdollisesti keikkatyötä tekevästä henkilöstä, joka ei koskaan pääse kokouspäiviin, mutta yhtä lailla hänenkin pitäisi olla tässä mukana, jos halutaan se mallinnus juurruttaa. Ja sitten todettiin, että tätä kehittävän johtamista ja mallinnuksen toteuttamiseen pitäisi ottaa kantaa myös siinä itse mallinnuksessa. Ja sitten toinen pointti oli kansallinen sitoutuminen, eli pitäisi olla sellaista määrätietoisuutta ja yhteistä ymmärrystä ihan kansallisesti ja mahdollistaa sitä aikaa ja resursseja kehittämiselle. Ja sitten kolmantena pointtina meillä oli tämä hankinnan ja hinnoittelun avoimuus. Puhuttiin siitä, että sinne hankintaan ja näihin kilpailutuskriteereihin pitäisi ottaa mukaan myös vaikuttavuuden ja asiakaskokemuksen arviointia ja sitten semmoista enemmän ehkä tapauskohtaista vaikuttavuuden arviointia ja pitäisi huomioida myös sellaisia erilaisia lähtökohtia siinä, että kun arvioidaan sitten työn vaikuttavuutta, että kun laitoksiinkin lapsia tulee monenlaisista lähtökohdista, niin ne lopputulemat ei kaikilla ihan samat edes välttämättä voi olla. Siinä oli tiivistettynä. Hyvä, kiitos. Minkälaisia ajatuksia tämä herättää? Haluaako joku kysyä tai kommentoida tai väittää vastaan? Kukaan ei uskalla. Hyvin hiljaista on. Pomoille ei sanota vastaan. Niinkö? Haluaisi Harri sanoa jotain? Okei. Okay. Että saadaan sitten sellainen kohottava lopetus tähän. Mennään sitten taas eteenpäin. Ja siis me ollaan niin tehokkaita, että me siirrytään suoraan kolmosesta ryhmään 7, joka on kokemusasiantuntijoiden ryhmä. Osaatko Mia auttaa siinä? Sitä ei varmaan tuossa diasarjassa ole, mutta onko sinulla se jossain muualla lähellä? Oli siinäkin. Siinä. Yes. Loistavaa. Joo. Hyvä. Nopeasta äänestä huolimatta otan mikki. Yes, katsotaan. Joo, eli tosiaan tässä nyt tuli näitä pointteja tähän, että tällä työkalulla itse asiassa voi saada vaikka paljonkin aikaa. Eli niin, ensinnäkin just katsottiin ihan se just, mitä täällä puhuttiinkin, että just niin ongelmien selvittäminen, se itsearviointi, mutta sitten niin myös ihan perussa niin tiedon antamisessa. Ymmärryksessä. Että tuohon on just todella kokonaisvaltaisesti laitettu eri asioita, mikä koskee lapsia. Ja siellä tuli just vielä lisää täydennyksenä nämä kieli ja kulttuuri. Niin täällä on hyvä pystyä viestimään sitten just niille lapsille ja nuorille, että mitä kaikkia heidän oikeuksia muihin kuuluu. Ja yhtenä esimerkkinä meille tuli just tuohon lapsen oikeuksia, esimerkiksi niitä tietosuojaoikeudet. Että kertoo just lapsille ja nuorille myös, että mikä sen hänen se tietosuojaoikeus on. Että tuli esimerkki semmoista palavereista, missä sitten niin monityöalan ryhmästä oli sitten niin opettaja otettu pois, koska sitten katsottiin, no tämä nyt ei tämä tietosuojan mukaan mene tai muuta, että hän ei ole. Mutta se lapsella nuorella, hänellä on se oikeus siitä tietosuojasta. Jos hänellä on perillä omista oikeuksistaan siitä, niin hän pystyy päättämään, että hei kyllä tämä opettajakin niin saa täällä olla ja kuunnella, jolloin se tavallaan se ymmärrys ja muu tulee paremmin. Ja sitten niin, josta myös sitten katsottiin, niin, että ihan samalla lailla, vaikka tämä on nyt tarjottu lapsille nuorille, niin tätä voi hyödyntää niin ihan työntekijöille. Että silmi ihan samalla lailla varmistaa, että tietääkö oikeasti se työntekijät ja nekin, niin sosiaalitoimisto ja laitostyöntekijät näistä kaikista osa-alueista ja
mitä ne sisältää. Ja samoin hekin pystyy käyttämään tätä samaa mallinnusta justa, niin hymynaamaa. Että sitten jos tulee työntekijöillä paljon punanaamoja, niin sitten voi olla vähän esimiehelläkin sitä herätyskelloa, että tuleeko niitä sairauspoissaoloja kohta, miten paljon. Ja sitten niin just meilläkin tuli tämä kysymys sitten, että näiden tietojen kesääminen, kun näitä nyt hyödynnetään sitten ihan se laitoskohtaisesti tai sitten kunnallisesti ja jopa valtakunnallisesti. Kuka sitä valtakunnallisesta niin kehittämistä lähtee hyödyntämään? Mikä organisaatio ottaa vetovastuun? Että se on se haastava pulma, mikä pitää päättää. Yes, eli siinä oli nyt 3-4 pointtia. Hyvä, kiitos. Haluaisi Minna täydentää. Voisin ihan vaan muutaman asian sanoa. Eli tosiaan sitten tuli ihan sekin, että pienille lapsille tämmöinen, että aidosti osallistettaisiin kaikki ikäpolvet. Ja sitten, koska me ollaan niin tehokkaita, niin mehän saatiin sitten jo hyvä sen lastenkoti tähän mukaan. Eli he haluavat lähteä tätä kokeilemaan. Mutta että siitä nousi sitten tosiaan se, että mihin tämä tietodata menee, että pystytään puhumaan niinku tutkimuksesta, että se olisi niinku valtakunnallista. Siinä lupasin Ylirukan Lauraan konsultoida, että Laura että hoitaa. Hän sitä osaa, mutta et kyllä se niinku yleisesti meidän ryhmä aika hyvin lähti pois, mutta ne, jotka on täällä, niin oli sitä mieltä, että tämä on ihan toimiva malli. Että. Ja tosiaan saatiin myös sitten tähän nuorten kehittäjäryhmään, niin he kanssa ottaisivat tähän kantaa, että lähettäisiin kehittämään. Että, mutta et koettiin ihan niin kuin toimivana välineenä. Joo, no tosiaan unohdin, että tuossa sanoit, että kun tätä enemmän lähdetään pilotoimaan, niin siinä just on myös vähän laskeista, että paljon siinä menee aikaa, kun täällä puhuttiin, että se 2,5 tuntia, niin sitten kun sitäkin saa tilastoitua, niin pystyy helpommin, että ottaa vain jonkun yhden palan, vaikka 1/4 nuista, niin kerrallaan läpi, niin sitten se ei ole niin pitkä just on sessio, niin sitten sen oikeasti niin sen vetäjätkin jaksaa olla siellä sitten. Niin. Hyvä, kiitos. Siellä on keskirivillä puheenvuoropyyntö. Hei, mä oon Kirsi-Maria Manninen Helsingin ensikotiyhdistyksestä ja ihan tähän sun puheenvuoroon niin haluan jatkaa, että joo, sen lisäksi, että leikki-ikäiset, alakouluikäiset ja leikki-ikäiset niin mukaan, niin muistetaan se, että lasta täytyy kuulla iästä riippumatta, siis vauva on asiakas. Toki me tehdään niin kuin vauvaperheiden kanssa ja ihan pikkulapsiperheiden kanssa vaan, mutta että muistetaan, että vauvaakin voi kuulla, se vaan sit vaatii ihan muita menetelmiä kuin tämmöisiä. Tästä voi kehittää varmaan just niin kuin pienempien lapsien kanssa sopivia juttuja, mutta että sehän on meidän aikuisten niin kuin halusta ja taidoista kiinni, että me löydetään ne keinot ja että oikeasti ajatellaan niin, että kun me kohdataan sitä lasta ja perhettä, niin me katsotaan sitä vauvaakin niin kuin subjektina, että hänellä on kerrottavaa ja hän kertoo, jos me vaan osataan niin kuin pysähtyä kuulemaan. Hyvä. Arvokas lisäys. Onko vielä Marjo haluaa ihan nopeasti vaan ole hyvä. Pienten lasten kanssa niin kuin heidän kuulemiseensa on kehitettykin jo, että salapoliisityöskentely esimerkiksi toimii ihan mukavasti. Sitä on meillä tuolla perhekuntoutuksessa pienimuotoisesti kokeiltu ja voin suositella, että kannattaa niin kuin tietysti nyt kaivella niin kuin esiin ne, mitä meillä jo on kehitettynä ja ottaa käyttöön. Kyllä. Pienimuotoisestihan tuossa mallinnusraportissa olikin jotain koottuna, että mitä menetelmiä on ja mistä löytyy, mutta sellaista kokoamista voisi varmasti tehdä vielä lisää. Mennään sitten eteenpäin. Meillä on yksi ryhmä vielä jäljellä, eli laitoshoidon ammattilaisten ryhmä. Susanna ilmeisesti kertoo sieltä. Joo, kiitos. Toimiiko? No niin, toimii. Joo, eli toimin tässä tai laitoshoidon ammattilaisten ryhmässä sihteerinä ja lyhyesti yritän sanoa vain
kolme keskeistä asiaa, oli monta keskeistä asiaa, joten valinta on vaikea. Paljon puhuttiin tästä nivelvaiheiden ja siirtymien huomioimisen tärkeydestä ja siitä, että minkälaisia katkoksia esimerkiksi ihmissuhteisiin tällaiset hyvin pilkotut asiakasprosessit vaan väistämättä tuottaa ja sitä, että miten näissä siirtymissä voitaisiin toimia sillä tavalla, että palvelut toimisivat niin kuin samaan aikaan päällekkäin jonkun aikaa ja ikään kuin, niin kuin saattaen vaihtaen pystyttäisiin nykyistä paremmin toimimaan. Ja siinä kohdassa sitten myöskin mietittiin sitten näitä, tai muutama sellainen innovatiivinen ajatuskin tuli, mitä tällainen niin kuin yksilötasoinen elinkaarimalli ja palveluntuottajan vastuu lapsesta 21 ikävuoteen saakka niin kuin sitten mahdollisesti tähän tuottaisi, että vaikka lapsi siirtyisi laitoksesta itsenäiseen elämään tai takaisin perheeseen, niin ne ihmiset, ketkä on ollut sitten kuitenkin lapsen nuoren elämässä siinä pidemmän aikaa, niin voisivat olla sitten siinä tukityöskentelyssä mukana ja miten se saataisiin niin kuin oikeasti mahdolliseksi. Ja sitten me puhuttiin myöskin tällaisesta niin kuin Ice Hearts-tyyppisestä niin kuin mahdollisuudesta siitä, että olisi yksi ihminen kautta pysyvä aikuinen, joka sitoutuu lapseen siihen 21 ikävuoteen asti, eli rinnalla kulkemaan ja tukemaan vähän sellaisena niin kuin edunvalvoja kautta tukihenkilötyyppisenä. Sitten puhuttiin aika paljon myöskin tästä niin kuin terapeuttisuudesta käsitteenä ja ajattelutapana, eli se Minnan kommentti siinä edellisen session loppupuolella, että mitä se niin kuin kuntouttava laitoshoito tuo mieleen, niin siitä se viritti hyvinkin antoisaa keskustelua ja todettiin, että tavallaan tämä mallinnus, mitä nyt on tehty ja mitä sitten toi Fattore ja kumppaneiden pohjalta tehty tämä kukka meillä, sitä mietittiin niin kuin aurinkona, että ne on säteitä ne eri osa-alueet siinä, niin tavallaan, että se, sen niin kuin mahdollisuus niin kuin siirtyä tällaisesta tai mahdollistaa sen, että tällaisesta niin kuin pienestä näpertelystä siirrytään tällaisen niin kuin kokonaisuuden hallintaan, niin se nähtiin tosi hyvänä. Ja sitten me mietittiin myöskin, tässä tulee nyt jo varmaan neljäs pointti, mutta tällaisen, niin kuin, vaikka niin kuin, niin kuin tällainen kansainvälinen tutkimustieto on tärkeää, mutta tarvitaan myöskin esimerkiksi just tietojärjestelmien kautta syntyvää niin kuin reaaliaikaista tietoa esimerkiksi asiakastyön vaikuttavuudesta. Ja tietysti Apottiin kohdistuu odotuksia tämän suhteen. Ja sitten siitä kuviosta, mikä tuossa äsken oli, niin puhuttiin sitä, että sen täytyisi olla sillä tavalla kirjoitettu, että se on niin kuin lasten ja nuorten kielellä kirjoitettua, että tavallaan ymmärretään, että mitä ne hienot ajatukset siinä ja käsitteet sitten tarkoittaa. Ja kokemusasiantuntijoita siinä kyllä varmasti tullaan sitten hyödyntämään. Mutta täydentäkää muut. Hyvä, kiitos. Tosi tärkeitä pointteja ja jotenkin tässä nyt kun kuuntelin Susannaa, niin tuli sellainen olo, että monissa työryhmissä on tietyllä tavalla keskusteltu asioista, jotka tulee toistensa kanssa yhteen. Että täällä tietyt samat asiat toistuu vähän eri näkökulmista, vaan lasten ja nuorten ihmissuhteiden jatkuvuus ja se, kuinka lastensuojelu pystyy sitä turvaamaan ja vastuukysymysten selkeä määrittely ja tämän tyyppiset asiat, niin ne on tullut monessa työryhmässä esille. Haluaako joku kommentoida? Ole hyvä. Joo, no mä voin tuohon sanoa, kun tuossa puhuttiin termiä, niin mekin käytiin sitä läpi ja siinä käytiin se ihan perus, että ihan mikä tahansa termi onkaan, niin se vaan pitää selkeästi avata ja tuoda ilmi, että mitä tässä kontekstissa sillä tarkoitetaan. Ja sitten nyt tuossa tuli ilmi, että yksikin tuommoinen järkevä termi tuolle voisi olla ihan niin henkinen apu, henkinen tuki, koska siinä korostuu enemmän se, että se on sitä läsnäoloa, kuuntelua, tukia, eikä mitään erikoista, mitä jostain terapeuttinen voi maalikolle vähän tuoda eri hommia, niin se voi olla vähän enemmän. Että itsekin on myös muissa luottamishommissa SPR:ssä ensihuoltoryhmiä käynyt henkisen ensiapuun liittyviä kursseja ja muita. Niin siinä tullut just semmoinen, että se on ihan selkeätä pelkkää maalikkoasioita ja just on tämä on perus kaikki ihmistä pelkkää tunneälyä. Että se tossakin kun termillään niin ihminen lukittautuu tai luulee, että tämä on joku tietty tämmöinen ammattiosaaminen, mutta se on perus tämmöistä tunneälyä. Että miten me ymmärretään ja luetaan ja osataan reagoida toisen tunteisiin.
Hyvä. Nämä käsiteasiat selvästi keskusteluttaa ja vaatii ehkä jatkokeskustelua. Se on käynyt tänään ilmi. Ole hyvä. Sen verran lisään tähän ryhmään, että me keskusteltiin myös siitä, että kuinka tärkeää olisi se kokemusasiantuntijoiden ihan se kokemuksellisen tiedon systemaattinen kerääminen ja sitä kautta tämän kehittämisen näkökulma myöskin tehdä. Et se on kuitenkin se aito kokemus. Kokemusasiantuntijoiden rooli ja kokemusasiantuntijoiden tiedon systemaattisen hyödyntämisen tärkeys on selvästi myös sellainen, mistä on varmaan ihan joka ikisessä työryhmässä keskusteltu. Hyvä, mutta nyt me ollaan käyty kunkin ryhmän 3 tai ehkä jopa 3,5 pointtia läpi, tai miten ne kenelläkin rakentu. Mutta nyt Harry on tehnyt tässä tätä kiihkeästi muistiinpanoja, ja hän ilmeisesti haluaa sanoa jotain. Ole hyvä. Joo, haluan tosi mielellään sanoa jotakin. Eli vähän niin kuin tässä Maijan kanssa silleen improvisoidaan, sen verran voin myöntää, mutta mä tätä kuuntelin niin kuin semmoisella ajatuksella että näitä puheenvuoroja, että mä kysyin itselleen niin kuin kysymyksen, että mitä tämä muutospuhe ja mallinnuspuhe tässä on. Ja ajatus on niin kuin siinä, että tässä niin kuin ollaan tehty niin kuin tästä sosiaalityön ja lastensuojelun sisältä tiettyjä havaintoja asioista, joita pitäisi jollain tavalla kehittää eteenpäin. Ja sitten mä yritin kuunnella sitä, että mitä me ollaan niin kuin käytännössä tässä tekemässä ja sillä korvalla kuuntelin. Ja mä ettein tässä sanoa vaan lyhyesti, että mitä mä oon niin kuin kuullut ja sen jälkeen mä ajattelin esittää yhden kysymyksen, jos se sopii, niin Joo, eli tuossa, jos aloitan tuossa valvontaryhmästä, niin mä kuulin ensinnäkin sen, että tähän mallinnustyöryhmän niin lopputuloksessa oltiin hyvin tyytyväisiä. Ja siihen musta on syytäkin olla tyytyväinen. Ja tässä on mun mielestä sellainen niin kuin tarve, että näitä niin kuin yhtenäistämistä ja järkeistämistä, ja se, että se jotenkin se homma olisi niin kuin tasaisesti korkealaatusta ja semmoista, missä tämä lasten etu toteutuu. Ja se pitäisi niin kuin toteutua, olkoon se palvelutuottaja tai se taho, mikä tahansa, että se lapsi on aina siinä keskiössä. Mutta sitten toisaalta kuulin myös sitä, että tämä, niin kuin nämä vastuujaot ja se, että miten tämmöinen niin kuin yhtenäisyys saadaan aikaan ja kuka ottaa sitten loppupelissä sen vastuun, niin se ei pieneksi kysymykseksi. Mun oma reflektio tässä on varmaan se, että se on niin itse asiassa kaikkien vastuulla, että niin kuin Kekkosta me ei saada enää kaivettua tänne päättämään meille, vaan me ollaan ikään kuin vapaa ja jollakin tavalla, musta hyvälläkin tavalla pirstaloitu monimuotoinen porukka, mutta se, että jos me muodostetaan sellainen yhteinen arvopohja ja kulttuuri siitä, että mikä on niin kuin lapsen kannalta hyvää, niin ollaan jo eteenpäin. Ja mun mielestä tämä mallinnustyöryhmän niin kuin tuotoksetkin tukee semmoista kehitystä. Sitten mä kuuntelin tuota ruotsinkielisten ja maahanmuuttajalasten työryhmää, eli kieli- ja kulttuuriymmärrys, sitä tarvitaan ja se olisi niin kuin tärkeää. Ja mun mielestä se on niin kuin todella totta. Ja mun mielestä on myös hyvä, että tässä pitää jotenkin erotella, että kysymys on niin kuin kahdesta eri asiaa, tai osittain niin kuin samasta asiasta, mutta sitten on myös niin kuin erityisasiasta. Ja tosissaan se että niin kuin, mä oon itse ollut Helsingissä töissä ja mulla on ollut hyvin mielenkiintoinen ruotsinkielisten lasten oikeuksien ajamisen kokemus, joka seuraa mä varmaan loppuelämäni mukana. Ja mä muistan itse siinä kohtaa ruotsinkielisenä vähän närkästyen siitä, koska heitä verrattiin niin kuin muiden kielisten lasten tilanteeseen silleen suoraan. Ja mä olin silleen vaan, että mutta on kaksikielinen maa ja ruotsin kielen asema on eri, että se niin kuin ei voi mennä silleen ihan samalla tavalla. Mutta sitten toisaalta niin nämä kulttuurilliset tekijät ja nämä myös muiden kuin ruotsinkielisten kieliset oikeudet on luonnollisesti niin kuin keskiössä. Ja mun mielestä tämä vastaus tähän haasteeseen niin todellakin on se, mitä mä tässä kuulin, mikä on musta nimenomaan se, että se niin kuin ei ole semmoinen niin kuin haaste, että kun taas on tätä kieltä ja kulttuuria puskea, vaan se on se, niin kuin, että hyvä, että se rikastuttaa. Että joo, että sulla on, niin kuin, ja otetaan se semmoisena niin kuin hyvänä, mukavana asiana se, että se on tätä moniäänisyyttä. Ja sitten todellakin semmoista tiettyä rentoutta siihen hommaan, että vi kan tala flera språk och det är jättemånga av er som faktiskt kan svenska förstår precis allt vad jag säger nu också. Och samtidigt så kan ni förstå att det är svårt fast ni förstår att kanske prata högt på svenska mutta tämä sujuu tälleen ihan hyvin ja mun mielestä voidaan tätä tämmöistä niin kuin monikulttuurista ja monikielistä toimintaa myös sitten tehdä laajemminkin. Joo, sitten esimiestyön haasteet ja mahdollisuudet kyllä on niin vaikeita. Joo. Johtaminen on vaikeaa.
johtaminen on vaikeaa ja musta tuntuu, että sosiaalityön johtaminen on erityisen vaikeaa ja todellakin kunnioitan sitä haastetta ihan tosi paljon. Haetaan ja toivotaan yhteisiä pelisääntöjä, jotenkin tällaista kansallista ylemmän johdon tukea ja resurssointia ja näin poispäin. Ja mun ajatus on jotenkin se, että jos näin olisi, niin sitten ei tarvitse hirveästi sitä johtamistakaan harjoittaa, vaan kaikki voisi keskittyä sisältöihin. Että musta johtaminen nimenomaan on sitä, että joudutaan johtamaan niukkuutta, joudutaan johtamaan erilaisia ihmisiä, joudutaan johtamaan erilaisia toimintakulttuureita. Ja tämä on haastavaa ja tätä totta kai pitää kehittää, tähän pitää panostaa, laittaa aikaa ja resurssia, mutta osittain sitten myös nämä haasteet ja mahdollisuudet tai haasteet kuuluu tämän johtamisen toimenkuvaan ja se on niin osa sitä tehtävää, johtamistehtävää. Mutta hyvää jäsenystä ja hyviä puheenvuoroja. Sitten kokemusasiantuntijoiden ryhmä. Tässäkin oli mun mielestä sellainen niin kuin ajatus siitä, että mallinnus oli hyvä, että siihen ollaan hirveän tyytyväisiä, mutta oleellista on se, että näitä hyviä menetelmiä käytetään ja vasta sitten kuullaan ja on olemassa vastuuta siitä, että nämä ei ole vain tämmöistä kehittämispuhetta ja sanahelinää ja tämmöisissä seminaareissa on kiva näyttää tämmöisiä kukkasia, vaan oleellista on se, että nämä on sitten käytössä. Niin todella se huomio siitä, että eri ikäpolvet tarvitsee vähän erilaisia lähestymistapoja, mutta kaikki ikäpolvet, kaikki lapset tarvitsee sitä huomioimista ja sitä mukana oloa. Oikein hyvä puheenvuoro. Ja sitten vielä tämä laitoshoidon ammattilaisten ryhmä. Eli nivelvaiheen huomioimisen tärkeys. Musta tuntuu, että tämä 100% käyttöaste, mikä oli joskus muotia, niin musta tuntuu, että se täytyy jättää muualle. Meidän täytyy hyväksyä se, että joudutaan tekemään tai saadaan tehdä päällekkäin ja saattaen vaihtaa. Ja sitten tosissaan tämä pitkäjänteisyys. Musta tämä Icehearts-ajatus on tosi hyvä. Ja mun mielestä se ei liity vaan siihen, että pitäisi olla joku Icehearts-tyyppi niin kuin sydämellä mukana aina, vaan ylipäätänsä pitkäjänteisyyden aikaansaaminen tälle sosiaalialalle olisi tärkeää, kuten myös tämän terapeuttisen ajattelutapan, jonka mielestäni tarkoittaa sensitiivisyyttä ja niin semmoista huomioimista. Ja tutkimustietoa totta kai. Tämmöisiä havaintoja mä tein. Haluatko lisätä jotakin tähän mun havaintoihin, ennen kuin mä esitän mun kysymykseen? En välttämättä. Hyvä yhteenveto, hyviä nostoja sieltä. Jatka vaan. Mitä sä halusit kysyä? No mä ajattelin, että nyt kun ollaan näin hienossa seurassa, me ollaan puhuttu, että kaikkea mitä pitäisi saada. Mutta jos mennään siihen käytäntöön ja jotenkin mietitään sitä, että nämä ajatukset, mitä meillä tässä niin kuin nyt on kiteytetty eri ryhmissä. Ja jos ajatellaan niistä, niin kuin ne rupeaa toteutumaan ja ne toteutuu, niin mistä me tiedetään, että ne toteutuu? Mikä on semmoinen, niin kuin, jos ajatellaan, että vuoden päästä tehdään näitä töitä niissä ympäristöissä, missä nytkin, ja nämä asiat on oikeasti mennyt eteenpäin, niin mitkä on ne asiat niin kuin käytännössä, mistä me huomataan, että nämä asiat on mennyt eteenpäin ja me ollaan onnistuttu. Olisi musta kiva käydä nämä ryhmät läpi ja tällä, niin kuin, pakottaa teidät käytännössä vastaamaan siihen, että mikä on muuttunut, kun me olemme onnistuneet. Olisiko tämmöinen kysymys? Joo, ole hyvä. Että pomot eivät suinkaan minun mielestä ryhmässä olleet sitä mieltä, että tämä kaikki on mahdollista vain, jos me saamme lisää resursseja. Vaan pohdinta oli ehkä enemmänkin siinä, että mikä kaikki voidaan nähdä tukena ja resurssina johtamistyölle eri tasoilla, joka kuitenkin käytännössä on se voimavara, joka tämän loppupeleissä saa aikaan tai sitten ei. Ja myöskin niin kuin tiedollinen ja sisällöllinen yhtenäisyys ja tällaiset niin kuin vertaisarviointijäsennykset, mitä tässä mallinnuksessa jo oltiin kehitetty, niin voidaan nähdä resurssina, joka tukee sitä kehittävää johtamista, jota tämän kaiken eteenpäin vieminen väistämättä edellyttää. Kiitos, oikein hyvä lisäys ja täydennys. Nyt mä katson kelloa, että meillä on 5 minuuttia aikaa ja 5 ryhmää. Okei, eli toi kello on edellä, selvä. Nyt voitte siirtää henkisiä kelloja niin 3 minuuttia taaksepäin, jos olitte tuota kelloa seuranneet. Olisi kiva kuulla kyllä ihan lyhyet heitot jokaisesta ryhmästä. Joku spontaani nosto, että mitä te ajattelette, mikä,
minkä perusteella, oliko se vuoden vai kahden päästä, voisi sanoa, että tämä homma on liikahtanut eteenpäin? Oikeasti käytännössä jokin on muuttunut. Minkälaisia indikaattoreita sille voisi olla? Mennäänkö me nyt näin, että se, joka ensinsä ilmoittautuu? Niin... Joo, tehdään näin. Eli kokemusasiantuntijaryhmä aloittaa. Joo, siis tuohon selkeä yksinkertaisesti, se ei nyt varmaan ihan 2 vuotta, se on vähän liian lyhyt jänne, että vähän pidempi aikaväliseen seurantaan. Ja tuossa ihan selkeä, koko tuo seiskani aihe, niin se on sitä arviointia ja tutkimista. Ja tuossa näytettiin tuo malli, että sen kautta niin lapsia kuunnelmalla ja muuta, niin sitä saadaan tietoa ja miten on. Ja samoin mitä sanon, että sitä voi hyödyntää ihan samalla tavalla työntekijöihinkin. Ja heiltä kysyä jokaista kohdassa, että miten on mennyt tämä. Et siinä on jo valmiina arviointimalli. Aivan, tässä on jo hyvä työkalu myös tutkimuksessa käytettäväksi ja niitä tuloksia tarkastelemalla me voidaan sitten nähdä muutosta. Ole hyvä. Seija Lehmuskenttä, olin tuossa valvontatyöryhmässä. Kyllä mä ajattelen, että jos oikein hyvin asiat rupeaa menemään, niin se nimenomaan se poislähettämisen kulttuuri, se lakkaa ja sitten lapset saa sen avun sinne, missä he on. Hyvä. Kiitos. Mikäs ryhmä haluaa sanoa seuraavana? Oliko siellä Lauran käsi oli pystyssä? Joo, no mä ajattelen, että jos me saataisiin tämmöinen Ice Hearts-tyyppinen tukihenkilö lapselle tai nuorelle, niin kyllähän se tarkoittaa sitä, että lapset ja nuoret oikeasti voisi aika paljon paremmin. Ja esimerkiksi jälkihuollossa se saattaisi sitten näkyä siinä, että meillä ei ole enää niin iso prosentti nuoria, joilla on päihde, mielenterveys ja taloudelliset ongelmat päällä, että se rupeisi näkymään kustannuksissa ja ihmisten hyvinvoinnissa. Kiitos. Jonathanilla oli. Mä sanoisin kanssa, että kun lastensuojelussa sosiaalialalla tämä vaihtuvuus on ollut aika iso ongelma, siitä huomaa niin kuin nämä rakenteelliset epäkohdat, niin se, että vaihtuvuus on laskunut ja meillä on enemmän päteviä sosiaalityöntekijöitä, niin se on varmaan yksi konkreettinen esimerkki siitä, että ollaan saatu rakenteellisia muutoksia aikaiseksi. Hyvä, erittäin tärkeä pointti. Tiina sieltä. Hei kaikille, mä oon Tiina Turkia, pääkaupunkiseudun muutosagentti, mutta aina tunnistaa tästä vihreästä merkistä. Ihan virkani puolesta haluaisin sanoa sen, että mun mielestä se muutos ja se näkyvyys on sitten, kun täältä ne lauseet muuttuvat todeksi siellä Uudenmaan maakunnassa ja siellä sotessa ja järjestämisessä. Eli se mallinnus, mitä tehdään esimerkiksi tästä valvonnasta tai muusta, tai että kokemusasiantuntijat ovat siellä palveluja kehittämässä, on totta sitten vuoden 19 alusta tai muutama vuosi sen jälkeen. Et kaikki ne omalla tavallaan, mitä lobataan hallitusohjelmiin, niin samalla tavalla teidän pitää lobata nämä niihin aiesopimuksiin ja niihin papereihin, mitä tehdään Uudenmaan maakunnan sote-palveluiden järjestämisestä. Et jokainen lause, mikä täältä kopioidaan sinne, on voitto. Tämä asia, kätkekäämme nyt kaikki sydämiimme. Eli nyt on lobbauksen aika. Joo, no mä vielä nopeasti tuossa puhuin tuo Ice Hearts-homma, niin mä en tiedä, että kuulet, että se on semmoinen yhdistö olemassa kuin Ehjä ry, joka antaa joistain tämmöisiä tukihenkilöitä ja muuta, että sellaista toimintaa on. Ja sitten sen muistan tähän, että vaikka te ei ole enää sitten niin sosiaalialan hommaa enää varsin, mutta te puhutte jälkihuollosta, mutta se kriittinen vaihe tulee jälkihuollon jälkeen, kun enää ei olla asiakkaita. Ja silloin sitä tapua edelleen tarvitaan ja pitää olla ne sosiaaliset verkot. Eli tavallaan tuommoinen Ehjä ry:n tyyppistä niin toimintaa, mistä saadaan nyt se tukihenkilö tai muu, niin sitä kaivataan. Hyvä. Meillä on vielä ruotsinkielisten ja maahanmuuttajataustaisten lasten näkökulmaryhmä ei ole sanonut mitään. Ja sitten onko pomoryhmä sanonut nyt tässä lopussa? Marjo taisi sanoa. Eikö Marjo puhu pomoryhmän puolesta, mutta se oli enemmän kommentti Harryn puheenvuoroon. Jos pomot ehkä osaa myös tähän ottaa kantaa, että mitä pitäisi olla muuttunut, mutta jos tästä, että mitä meidän siitä keskustelusta tiivistyi, niin varmaan sitten todettiin, että
että se 2 vuotta on kuitenkin aika lyhyt aika, että voidaan seurata, että mitä niin kuin ehkä vaikuttavuutta on ollut, mutta siinä vaiheessa varmaan viimeistään kaikkien pitäisi olla sitoutuneita ja mukana tässä tämän muutoksen eteenpäin viemisessä, myös sen Karin, joka on yövuorossa siellä lastensuojelulaitoksessa, ja kansallisesti kaikkien johtajien ja esimiesten ja kokemusasiantuntijoiden ja muiden mahdollisten tahojen. Hyvä. Ja tuosta kakkosryhmästä ehkä joku muu voi vielä täydentää, mutta mä ajattelisin, että sellainen aika hieno tulos olisi, jos 2 vuoden päästä olisi kehitetty konkreettisia työmuotoja siihen, että kuinka maahanmuuttajataustaisten sijoitettujen lasten vanhemmat pidetään paremmin siinä lasten elämässä mukana ja niin kuin heidän kanssaan työskentelyyn, siihen perheen kanssa työskentelyyn olisi kehitetty hyviä malleja, ja sitten pidemmällä tähtäimellä se myös näkyisi siinä, että nämä perheet olisi tiiviimmin mukana lasten elämässä jatkossakin. Nyt, jos toi on 3 minuuttia myöhässä, 3 minuuttia edellä toi kello, niin meillä on 2 minuuttia vielä aikaa. Haluatko sinä, Harry, käyttää ne? Eikö, meillä on 1 minuutti aikaa, kello on nyt 15.21. Ja just itse 15.30, niin lopetetaan nyt, koska me ollaan niin sairaan hyviä pitämään aikataulu. Kyllä, yes, joo. Kiitos. Me lopetettiin minuutti etuajassa. Hei, kiitos kaikille ja hauskaa vappua, ja jatketaan tästä.